Kaisjoen K-märkit Taatelis on kauppias vaihtunut. Jukka edelleen on nyt Peltonen. Kyllä, kyllä. Ja tervetuloa tänne Karvaslöille. Kiitos, kiitos, kiitos. Oikein mielelläni on tullut. No, mistä sä olet kotoisin? Siis alunperin kotoisin. Vaiko nyt tällä hetkellä? Vaikka siellä. No mä olen itse asiassa, mä oon tuolta vähän niin kuin Lahden ja Kouvolan välistä sellaisesta paikkakunnalta kuin Iitti, joka on sitten tullut Turkuun 90-luvun puolivälissä opiskelemaan ja sille tielle jäänyt. Sitten ollut Turussa kauppiana nyt vähän reilu 13 vuotta. No oliko tämä tarvitsisi joku yhtään tuttu paikka? No on jollain lailla tuttu, että on tässä totta kai niin kuin edeltävä kauppias, tai eläköityvä kauppias on mulle hyvinkin tuttu ja hän teki edeltävä kauppias, että on tässä käynyt jonkun verran. Ja tuossa, niin kuin sanoin, Iitistä päin on ollut, niin bussilla kulkenut tuonne Forssaan päin ja siitä sitten jatkoyhteyksillä Lahteen, niin kyllä tästä niin kuin tiedostanut kyllä siis alueen, että totta kai, ja kyllä tässä nyt on jonkun verran alueella pyöritty, että sillä lailla tuttu kyllä, mutta että ei mitenkään nyt, että olisi mitään sukulaisia tai muuta vastaavaa, että tuntisin täältä sillä lailla väkeä, mutta alueena on jollain lailla tuttu. Niin, maantieteellisesti. Kyllä, kyllä, ja on täällä käytykin kyllä, että joo, aiemminkin, että oltaisiin useammankin kerran moikkaamassa kauppiasta. Joo. No mitäs tämä nyt vaikuttaa, kun on kaupunkilainen ja maalainen, niin onko se eri tyyppiset nämä kaupat? On aika paljonkin. Tämä on oikein ruokakauppa ja sitten taas se mun nykyinen, tai siis toinen kauppa sitten taas Turussa, missä mä oon ollut niin sen 13 vuotta, niin se on sitten semmoinen ehkä enemmän kioski- ja ruokakaupan väliltä, että se on semmoinen täydennysosta paikka, missä nopeasti käydään hakemassa vähän evästä. Että se on vähän semmoinen evaskauppa enemmänkin kuin tämä on taas ruokakauppa, että on aika paljonkin. Ja sitten taas asiakasmäärät on isompia, mutta että ostot on pienempiä, että se on semmoista vähän, vauhti on toisenlaista. Mutta että se on ihan hyvä kiittää, se vähän tutustuu molempiin maailmoihin. Tällaista mä oon vähän hakenutkin, että tulee vähän niin kuin toisenlaista näkemystä kaupanteosta. Niin, että näkee täältä, millaista ruokaa täällä maalaiset ostelee. Kyllä, mutta ei maalaiset sen kummemmin enää. Ei se maailma niin erilainen ole niin maalla eikä kaupungissa. Samanlaista ruokaa se suurin piirtein kuitenkin on. Että totta kai kauppatyyppi on erilainen. Että niin. se tekee sen, että varsinkin kun on paikkakunnan ainut kauppa, niin pitää olla ruokaisampi paikka. Kun sä olet tutustunut tähän niin valikoimaan, mitä täällä on, niin onko tämä nyt semmoinen, minkä sä haluat vai? No, totta kai siis varmaan jonkunlaista pientä muutosta tullaan tekemään, mutta että ei nyt mitenkään järkytä asiakkaita. Että totta kai tässä on vasta pari päivää ollut, niin en mä voi vielä sanoa, että juuta enkä jaata. Että totta kai pitää luottaa edeltävään kauppiaan hänen ammattitaitoonsa ja totta kai katsoa sitten, että mikä täällä myy ja mikä ei myy. Että se, totta kai sitten on semmoista kokeilua. Mutta että varmastikin jonkunlaisia muutoksia saattaa jossain pienimuotoisia tulla, mutta että en nyt mitenkään nyt niin ainakaan heti alkuun mitään dramaattista aio tehdä, että tämä nyt niin että muutettaisiin kasvisruokavalioksi tai muutettaisiin täysin pikaruokaa myyntiin tai muuta vastaavaa. Totta kai hyvin pitkälti mennään sillä, että mitä pitää alkuun alussa näin ja sitten ajan kanssa pikkuhiljaa apuvälineitä käyttää. No, se on aika tärkeää, että nämä kauppa, kun tästä on sitten hyvin 10 kilometriä varmaan kauppaa, jos tästä lähtisi kyllä, kauppa pois. Kyllä, kyllä, joo, ja kyllä tämä sen verran vireen kyllä kuitenkin on, että täällä ihan järkeä kauppaa on pitää, ettei se siitä ole kiinni. Että varmasti on tulijoita muitakin kuin minä, että sinällään niin kuin, ja kiva paikka, todella kiva oloinen paikka, mitä nyt tässä on päässyt tutustumaan ja asiakkaat on mukavia. Ja mitäs tämmöisissä kaupoissa, niin kuin K-kauppa, tämä ketju kun on, niin miten te saatte tietää, että jos joku lähtee, että mitä kautta nämä paikat täytetään? No hyvin pitkälti sehän on, niin kuin, keskohan siellä hyvin pitkälti takana on, että heillä on niin kuin se kauppiasreservi ja he sitten, niin kuin, että sinne pitäisi ilmoittaa, että nyt on kiinnostunut joko uudesta paikasta tai toisesta kaupasta, että hyvin pitkälti se menee sitten niin meidän niin tai keskon kenttäorganisaation kautta, että siellä sitten ihmiset sitten punnitsee, että kuka saattaisi olla semmoinen, kenelle tätä tarjotaan ja sitä kautta se sitten yleensä hyvin pitkälti menee. Joo. Sulla on
Kyllä, eikä se sinällään, että kyllä tämä on sinällään, niin kuin sanoit, tästä on matkaa jonkun verran, että muualle, niin kyllä se niin kuin ihan palvelunkin kannalta. Ja tässä on oheispalveluja paljon, että on postia ja veikkausta ja muuta pakettipalveluita, niin se tuo semmoisen hyvän lisän sit siihen tämän niin kuin ruokakaupan pyörittämisen ohelle. Jääkö henkilökuntaa tänne entistä vai onko kaikki uutta? Entinen henkilökunta. Totta kai niin kuin väistyvä kauppias jää eläkkeelle, niin hän ei tietenkään täällä ole hänen niin kuin perheensä, mutta että muuten kaikki henkilökunta säilyy samalla. Entäs säilyykö tuo kahvipiste tuossa? Kyllä, kahvipiste säilyy. Ei tässä. En ole nyt tällä tulossa niin kuin muuttamaan heti napsa kaikkea. Että totta kai saattaa olla sellaista, että niin kuin hyllyjä saatellaan vähän sijoittelua muutella ja katsoa semmoista, mutta että ei tässä nyt mikään perusasioihin ruveta muutoksia tekemään. Että kyllä kaikki niin kuin hyväksi havaitut jutut, niin kyllä täällä kyllä säilyy. Että se voi olla totta kai, että vähän siirrellään tavaroita hyllystä toiseen ja saattaa jopa olla, että siirrellään hyllyjäkin, mutta se ei ole tämän päivän asia. Että tässä niin kuin on aika paljon muutakin tekemistä kuin pelkästään niin kuin lähteä tässä näin niin muuttamaan kaikkea. Niin, että pääsee alkuun nyt ensistä niin kuin tähän perusasioissa. Kyllä, ja tosiaankin niin kuin sanoin, että ei tässä nyt ole tarkoitus helattaa paikkaa ympäri. Että totta kai varmastikin jonkinlaista muutosta ja sitten kun asiakaspalautteen mukaan varmastikin hyvin pitkälti toimitaan. Että se on kuitenkin se, että vaikka ammattitaitoa niin luotankin, niin ei sitä kukaan ihan niin mestari ole, ettei pystyisi. Niin, sekin on ammattitaitoa, että osaa kuunnella. Kyllä. Ja totta kai henkilökuntaa kuuntelen myöskin, että he on täällä ollut pidempään, niin totta kai heillä on myöskin mielipiteitä ja semmoisia, mitä on asiakkaalta kuullut kautta itse miettinyt, että olisiko tämä järkevämpi tehdä näin tai järkevämpi tehdä noin. Mutta että kyllä täällä varmasti on ennenkin mietitty asioita, että ei se niin kuin Ei tehdä muutoksia muuttamisen halusta. No ihan kiva, kun olet täällä. Kiitos. Kauppa säilyy. Kyllä. Oikein hyvää jatkoa vaan toivotetaan. Kiitoksia paljon. Kiitos. Thank you.
jatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puolenne ja antakoon teille rauhaa.